Eli käydään läpi ositus- ja sisältöjakoa sekä yksiköiden käyttöä laskutoimituksessa. Ensin on sisältöjako, jossa siis jaetaan ryhmittäin, eli luvusta muodostetaan samankokoisia ryhmiä. Jako ei välttämättä mene tasan, eli silloin voi jäädä jakojäännös. Tuossa alla on esimerkkikysymyksiä, mitkä liittyy sisältöjakoon. Eli esimerkiksi kuinka monta kertaa luku sisältyy johonkin lukuun. Kuinka monta kertaa 3 sisältyy lukuun 9. Tai kuinka monta kertaa 2 euroa sisältyy 30 euroa. No sitten on, että kuinka monesta ryhmästä lukumäärä muodostuu tai kuinka monta yhtä suurta nippua saadaan. Sisältöjaossa on tärkeää muistaa, että yksiköt on samat sekä jaettavassa että jakajassa. Eli kun mietitään kuinka monta kertaa jakaja sisältyy jaettavaan, niin silloin ne yksiköt on molemmissa samat. Esimerkkilasku voisi olla näin, että isossa rullassa on köyttä 9 metriä. Kuinka monta 2 metrin pätkää rullasta saadaan? Tuossa on ensin koko köysi, joka oli se 9 metriä. Ja pitäisi miettiä, että kuinka monta kertaa se 2 metrin pätkä sisältyy tuohon 9 metriin. Tuossa alla on nyt jako suoritettu ja nähdään, että tuo 2 metrin pätkä menee tuon köysimittaan 4 kertaa ja sitten jää vielä 1 metri yli. Eli laskulauseke olisi 9 metriä jaettuna 2 metrillä on 4 ja jää 1 metri. Koska on sisältöjaosta kyse, niin jaettavassa on metriä, niin kuin on myös jakajasta. Eli kun mietitään kuinka monta kertaa 2 metriä sisältyy 9 metriin. Vastaus siis on, että rullasta saadaan 4 2 metrin pätkää sitä köyttä. No sitten on ositusjako. Ja ositusjaossa ositetaan, eli jaetaan tarkasti aina loppuun asti. Eli sitä jakojäännöstä ei enää jää, vaan sitten loput kokonaisluvut jaetaan niin, että sitten siirrytään murto- tai desimaalilukuihin. Esimerkkikysymyksiä voisi olla, että kuinka moneen yhtä suureen osaan lukumäärä voidaan jakaa. Silloin oikeastaan mietitään lukujen jaollisuutta. Mutta ositusjaossa yksinkertaisesti helpoin esimerkkikysymys on tämä, että kuinka monta kukin saa. Tärkeä kysymys esimerkiksi sisarusta ja kaverien kesken, kun karkkeja jaetaan. Jokainen haluaa tismalleen saman verran kuin se toinenkin, eikä yhtään karkkia saa jäädä yli, vaan jokainen karkki jaetaan vaikka sitten veistä apuna käyttäen niin, että jokainen saa saman verran. Näissä tilanteissa mennään tällä tutulla kaavalla, eli 1 sulle, 1 mulle, toinen sulle, toinen mulle, 3 sulle, 3 mulle. Jaetaan 1 karkki kerrallaan niin kauan, kun kaikki karkit on jaettu. No ositusjaossa yksiköt on samat jaettavassa sekä osamäärässä, eli sen jakolaskun vastauksessa. Esimerkkilasku: 5 karkkia jaetaan 2 henkilölle, kuinka monta karkkia kumpikin saa. No, tässä on nyt 5 karkkia, lähdetään jakamaan ne 2 henkilön kesken. Ensin jaetaan yhdet kummallekin, sitten toiset ja huomataan, että 1 karkki jää jäljelle. Ei sitä voi suorilta jakaa 2. Meidän täytyy pilkkoa se. Otetaan veitsi esiin, jaetaan puoliksi ja näin molemmat saa 2 kokonaista karkkia vielä 1 puolikkaan päälle. Laskulauseke: 5 karkkia jaetaan 2 ja vastaus on 2,5 karkkia. Kysymyksessäkin on kysytty kuinka monta karkkia, silloin vastauksen täytyy vastata tuohon kysymykseen. Ja kun ositusjako on kyseessä, niin jaettavassa ja osamäärässä on sama yksikkö. Ja jakojäännöstä ei tule, vaan mennään sinne desimaalien tai murtolukujen puolelle.
Tässä on valittu desimaalit, eli kumpikin saa 2,5 karkkia, 2 kokonaista 50-osaa, mutta ihan yhtä lailla voisi ilmoittaa murtolukuina 2 kokonaista 1/2 karkkia. Ja lopputulema on siis, että 2 kokonaista ja 1 puolikas karkki. No milloin sitten se yksikkö tulee sen vastauksen perään? Niin kun me muistetaan se, että ositusjaossa jaettavan ja osamäärän yksiköt on samat ja sisältöjaossa taas jaettavan ja jakajan yksiköt on samat, me pystytään se suoraan sieltä kysyttävästä laskulausekkeesta päättelemään. Tässä on 24 metriä jaettuna 2. Jaettava ja jakajan yksiköt ei ole samat, mutta jaettavassa on metrit, jolloin ollaan ositusjaossa ja silloin vastauksen eli osamääräyksikkö täytyy olla se sama metri. No 24 metriä jaettuna 2, niin vastaus on 12 metriä. No sitten 24 metriä jaettuna 2 metrillä, jaettavassa ja jakajassa samat yksiköt, eli ollaan täällä sisältöjaossa. Silloin vastaukseen ei tule metrejä, vaan kun me mietitään, että kuinka monta kertaa 2 metriä sisältyy 24 metriin, niin se on 12 kertaa. Ei laiteta yksikköä sinne. No sitten 15 € jaettuna 2, 7,5 €, eli jaettavassa on eurot yksikkönä, jakajassa ei mitään, ollaan ositusjaon puolella, eli osamäärässä pitää olla se eurot yksikkönä. Ja näinhän se siellä on. Ositusjaossa myöskään ei ole sitä jakojäännöstä, vaan viimeinenkin euro jaetaan 2, niin sinne saadaan se puolikas. Sitten vielä viimeinen, niin 15 € jaettuna 2, kuinka monta kertaa 2 € sisältyy sinne 15 €. Jaettavassa ja jakajassa samat yksiköt, eli vastaukseen ei sitä yksikköä tuu, vaan täällä on 7 osamääränä ja jakojäännös kirjataan yksikön kerran, eli koska se 2 € menee 7 kokonaista kertaa sinne 15 €, niin jäljelle jää vielä 1 euro. Sitten kertaus, eli molemmissa pätee samat jakolaskun osat ja nimitykset, eli on jaettava, jakaja ja osamäärä on jakolaskun tulos. Sitten jos sieltä jää jotakin, niin sitten on vielä jakojäännös, mutta muistetaan, että se on sisältöjaossa, ei ositusjaossa. Molemmat voi tarkastaa kertolaskun avulla, eli osamäärä kertaa jakaja. Mahdollisesti myös lisätään siihen tuloon jakojäännös, niin siitä täytyy tulla se jaettava. Merkkaa aina ne yksiköt näkyviin, silloin sä tiedät, että onko ositusjako vai sisältöjako kyseessä ja saat sitten sinne vastaukseen aina oikeat yksiköt näkyviin. Kertaus vielä sisältöjaosta, eli siinä yksinkertainen esimerkkikysymys, kuinka monta kertaa jakaja sisältyy jaettavaan. Ja jakajan ja jaettavan yksiköt on samat. Ositusjaossa taas esimerkki, kuinka monta kukin saa. 1 mulle, 1 sulle, toinen mulle, toinen sulle. Jaetaan aina loppuun asti viimeistä karkinmurua myöten. Ja yksiköt on taas sit osamäärässä samat, mitä on siellä jaettavassa.